No niin, ja nakkuu tältä samalta aukiolta käsi. Käsivaraa siinä kun kimpaali. Lopetti toimintaansa tykkänäkin. Tästä kattoa. Julkaisua noita videoita. Siinä olisi muuten aika hyvä valikoima veitsiä ja muita terätyökaluja. On tässä tätä lääniä. Me ei tätä kaikkia jaksa millään kiertää. Tää on aivan mahdoton alue. Joskus päiväsaikaan tämän käynyt kiertämässä ja se on aivan uskomattoman suuri alue. Siellä puhutahan niinku muutamista kymmenistä hehtaareista. Johnsoni päättää lähetyksen täältä tähän.